No se olisi sitten taas perjantai-päivä tänään ja pistin tässä tämmöisen kaalikeiton tulemaan, kiehumaan ja siellä on jo kaikki muut aineet, ettei mun tarvi enää pistää kuin noi. Tuossa on tuommoista hämmiä, mulla 3 palaa, kun mä löysin tuolta freezeristä, kun oli jäänyt ja niillä ei oikein muuta käyttöä on, niin mä ajattelin, että pistetään ne tonne ja tuota tomato pastet sinne vielä, että sitten annetaan sen tässä kiehua. Nyt pitäisi vaan noi äkkiä tuosta palotella ja heitetään sinne ja katsotaan sitten mitä muuta me keksitään. Joo, tästä nyt leikellään sitten nämä. Pistetään sinne tohon ja tehdään ihan vaan tällä tavalla. Käännetään toi noin. Pannaan ne tommoseksi. Joo, toi on. No joo, just hyvän kokoisia paloja. Ei ne tarvitse isompia eikä pienempiä olla. Tällä tavalla. Yksi vielä. Sitten pannaan ne tonne kiehumaan, niin se on sitten sillä valmis. Siellä on muuten ihan komea päivä ulkonakin. Siellä on vissiin 3 astetta ja aurinko paistaa ja on sininen taivas. Yöllä oli tullut pikkusen lunta, pari senttiä ehkä, mutta en tiedä onko se sitten vielä sen arvosta, että tarvitsisi mennä lumitöihin, mutta noin, nyt ne on kaikki tuolla. Sitten meillä on vielä tätä purkki tässä tämmöstä, tomato paste. Heitetään sekin sinne tässä samaa matkaa, että tälleen. Tää antaa hyvän värin siihen ja maun. No niin tässä. Menepäs purkkinen sinne. Heitetään toi pois ja jos tätä vähän tässä sit sekoittaset. Oho. Meinaako se vähän hyppiä tonne? Tää on vähän liian täynnä varmaan, mut jos ei panna sitä liian kovalle kiehumaan, niin ehkä se siitä sitten haihtuu toi vesi vähän alemmaksi hetken päästä. Ja mullahan täällä kaikki muut täällä aineet on jo, että tää on sillä tavalla valmista. Se ei tarvi mitään muuta kuin jätetään se tohon nyt vaan kiehumaan ja missähän se kansi täällä on. Tossa olisi tommonen, oliko se tämä, oli joo. Noin, nyt jätetään se siihen kiehumaan. Semmonen se saa olla siinä vaikka toista tuntiakin, niin hyvää siitä sitten tulee. Nyt katsotaan mitä muuta me voitaisiin tässä tehdä, kun tässä samaan aikaan kun ollaan nytten. Niin täällähän on tämmöistä toastiakin vielä. Tää on 100% HV. Ei tää olekaan ihan valkoista tällä kertaa, kun pojat ei nyt ole täällä, niin voi ostaa tämmöistä vaihteeksi. Tehdään näistä jotain, ettei nää mene kokonaan pilalle. Ei tarvi heittää pois. Mä tiedänkin jo, mitä mä näistä teen. Toi on vähän paksun näköinen pala. Tää on tätä no-name, se tietysti vähän ei oo. Toi on samankokoinen kuin noin muut. Siinä on nyt 4 palaa tuota toastia. Pannaan nämä pois. Sitten mitäs? Mitä täältä löytyy? Mitä mulla on täällä purkkeja täällä kaapissa? Täällä on. Tossa on tuunaa. Tuunapurkki. Siitä voitais sitten vaikka tehdä tuunasänvitsi tästä. Saadaankohan me tää auki tämmöisellä käsipelillä. Nämä mun purkiavaajat ei ole ihan mitä parhaita, mutta kyllä se sille, kyllä se auki lähti. Ja kaadetaan vesi siitä pois. Vettähän me ei siellä tarvita. Etsitään jonkunnäköinen sekotin täältä. Kaadetaan se tuuna tähän vaikka tuohon lautaseen kuppiin. Tämä on muuten hyvännäköistä tuunaa, ei siinä mitään. Näitä aina tulee silloin nosteltua, kun nämä on seilissä. Niin sitten näistä aina voi jotain tehdä, kun ei mitään muuta on. Niin tolla tavalla. Purkki tonne. Tossa mulla on vähän tota aninia. Pistetään se tällä tavalla. Aloitellaan tuommoinen puoli aniunia ja tehdään siitä tämmöistä silppua.
Ei se niin pientäkään tarvi olla kyllä mun mielestä. Noin. Pistetään ne anjonit tonne tuunan sekaan. Tolla tavalla. Otetaan noikin talteen, ettei me lattialle. Sitten onkohan mulla yhtään tuoretta majoneesia täällä. Tuossa on yksi purkki. Siinä on yksi purkki oikeeta majoneesia. Katsotaas. Se haisee kyllä ihan vielä tuoreelta. Ei se varmaan vielä paha ole, vaikka se on tuo kaassa aika kauan istunutkin. Otetaan siitä tämmöisellä lusikalla. Tuohon tuommoinen yksi lusikallinen sitä. Noin. Ei me tarvita siihen sen enempää. Pannaan sitten vähän tuohon leivän päälle. Koitetaan nyt sekoittaa tämä tästä, että tästä tulee tämmöistä niinku tuuna majoneesimiksiä. Suolaahan tähän ei tarvitse pistää, koska tässä niin paljon on suolaa jo itsestään. Eikä oikeastaan mitään muutakaan sen kummallisempaa. Noin. Sitten tehdään tällä tavalla. Missähän täällä on veitsi? Siinä meillä on veitsi. Otetaan täältä. Tuolla tavalla. Levitetään sitä ohuesti tähän leivän päälle näin. Pistetään sitä vaikka joka palaan. Niin mitä tämä tekee, niin tämä estää leipää menemästä semmoiseksi saakiksi tai semmoiseksi niin kuin kastua liian paljon, kun se istuu. Tai on tuolla jääkaapissa, sit kun en mä näitä kaikkia syö tässä kuitenkaan. Niin. Tää vähän sit pitää sen niinku semmosena sen leivän semmosena kuivempana, kun tää on tässä välissä tällä tavalla. Noin. Tää on vähän niinku voita melkein levitteliset. Tuolla tavalla. Nyt niissä on jokaisessa vähän Annaan noin kaksi sivuun. Ja tästä otetaan suunnilleen puolet, pannaan tähän näin tämän ensimmäisen palan päälle. Yhdestä purkista tulee suunnilleen kaksi tämmöistä, että missä on niin kuin neljän toustin tuolla tavalla. Ja pannaan toinen puoli tänne toiseen palaan. Noin. Nämä onkin muuten todella hyviä sitten, että näitä kyllä kannattaa tehdä ihan jo sen takia, että nämä on paljon terveellisempää kuin mitkään sipsit, mutta eihän toi majoneesi nyt tietysti niin terveellistä ole, mutta eikä siihenkään kuole, jos sitä silloin tällöin syö. Sitten pannaan toi tuohon päälle. Äksyli, mitä mä teen ennen kuin mä pistänkin tuon. Mä katon, jos mulla on täällä. Onkohan mulla salaattia täällä missään? Tossa on salaattia. Siinä on pussi salaattia. Mitä siis tästä pistäs? Sopiskohan tää, jos tästä pistäs vielä salaattia tähän päälle tällä tavalla. Tuolla tavalla pistäs pikkusen salaattia siihen. Ei se mitään, vaikka noita tämmösiä isoja paloja menee vähän yli tässä, mutta noin. Otetaan toi pois tuolta, pannaan se. Noin, sit pannaan tämä takas tähän. Tolla tavalla painetaan vähän, että se menee kasaan. Noin. Sit mitä mä teen, niin mä leikkaan ne tämmösiksi kolmioiksi. Tällä tavalla. En mä tiedä mikä syy tässä on, että ne pitää näin leikata, mutta musta ne tulee parempia, ja helpompi syödä sit, kun on näin. Noin, siitä millä jäi vielä salaattia. Mitä voi syödä vaikka ihan raakana. Mä sitä kansi kiinni ja otetaan tästä tämmöistä plastiikkia. Sitten pistetään ne tällä tavalla vaan tuonne kierrotaan tämmöiseen plastiikkiin. Ne sitten säilyy siinä tuoreina ja ne on helppo sitten syödä ja pistää jääkaappiin tällä tavalla. Jokainen täytyy tässä laittaa vissiin omaan pakettiinsa, että näin. Ei tää niin tarkkaa tarvii olla kuinka ne laittaa, kun ne vaan tulee tiiviisti, ettei ne mene sitten pahaksi.
vielä seuraava pala. Kyllähän nämä ihan herkullisen näköisiä on, että kyllä näitä kelpaa syödä. Eikä tämä nyt paljon kyllä maksakaan, kun näitä tämmönen muutama leivänpala ja kannu tuunaa. Siinä mitään. Yksi vielä. Sitten pannaan jääkaappiin vähäksi aikaa ja odotellaan, kun tuo meidän kaalikeitto tuossa kiehuu. Ja sitten sitä syödään joskus sit myöhemmin illalla. Näitä voi sitten syödä vaikka lunssina tässä puolen päivän aikaa. Noin. Siinä niitä nyt on 4. 4 pakettia. Ne on nyt valmiita ja nyt tosiaan annetaan ton kaalikeiton tuossa kiehua ja sitten jatketaan hommia.